Piti päästä lypsylle, mutta sisäköt ei lypsy. Haista! Siinä on pelkkää kokonaislehmän maito. Mutta ihan... Ehtaa tavallaan. Ihan ehtaa. 8%. Voi sanoa, että on nimittäin pitkä aika, kun mä oon viimeksi juonut tätä. Maaseudulla ollaan. Tiedän, olen juonut ja tää on hyvä. Joanne. Oi. Kuvasti maailma. Jeesus. Mä tuon sen loput sulle ton noin, jos se noin hyvä Tuo koko tonkka sille. Siinä on järjettömän hyvä maito. No niin, siinä on suppujakin sit kumminkin. Niin ja siis Saat vähän kossuakin. Moko tarjoaa pissää. Kuule. Tai kuka tahansa tarjoaa mulle pissää. Kukaan saisi lämmikettä. Ensimmäistä kertaa muuten poliisikoiralla on mitään kädessä. Saanko pissää? Saa. Kiitos. Siis ensimmäisen kerran kun sä muistat. Ainakin muistan sen. Voin tulla hyvä kaikkea mahdollista. Tänne kun se kulkee tutkia. Se on ainakin pienen venoksenkin. Mene läpi. Mene patjan läpi. Joku laittaa. Sait tehdä ainakin pienemmän jälleen kuin Pölleen. Joo. Gut ja. Das kann man lieber. Wo ist die Gabel? Das ist kein Nabel. Ei voida vielä sitä kauan. Joo, vetäis kyllä aika hyvin. Kieltämättä. Eläkkeellä oleva poliisi. Joo, mä en ole sitä. Kato vaan, joo. Läppä niinku suoraan. Ajatteliko sä, nyt lähtee käsin? Eikö siis se selitti mulle niin tarkkaan sen mitä se teki. Jaa. Niin joo. Ei siinä ollut mitään epäselvyyttä siinä hommassa. Mutta sano vaan, että älä tee mitään ylimääräisiä liikkeitä. Joo. Niin joo. Mä sanoin, että vittu se hyökkää jalkoihin, sitten piti katsoa kädet pitää tälleen, niin se patjoi Tiedätkö sisällä. mitä sä harriteet, mitä ei ikinä olisi uskallut? Sä juokset. Aika